Jos oli dramatiikkaa miesten pikaviestissä, niin saapa nähdä, tuleeko dramatiikkaa näkymään naisten pitkässä viestissä. Ja jälleen tässä on pakko vain näitä samoja tarinoita kerrata, eli Yhdysvallat tässäkin juoksussa on kovalla joukkueella mukana. Romania sisäradalla, Intia kakkosradalla. Ja esitellään juoksijoita sitten matkan varrella. Intialla on mielenkiintoinen, hyvä joukkue, tasainen joukkue, joka juoksi alkuerissä 3.26.89, mikä on Intian ennätys. Jamaikalla ei ole nyt sellaista perinteistä hurjaa joukkuetta. Sandy Richards on heidän ilman muuta suurin nimensä tässä ryhmässä. Entäpä sitten Kreikka tämän hirmu yleisön tuella. 400 metrin aitojen olympiavoittaja Fani Halkia joukkueen ankkurina. Mutta se nyt ei pelkästään vielä riitä. Mutta mitalikamppailussa Kreikka saattaa olla mukana, koska Yhdysvaltoja lukuun ottamatta Venäjä on sitten ehkä sen pahin haastaja. Didi Trotter, Monique Henderson, Sania Richards, Monique Hennagan. Eli tässä on nyt todella raju joukkue Yhdysvalloilla kasassa. Venäjän joukkue on myöskin erittäin hyvä. Ja Hassinne on tehty taas ihan viimeisiä muutoksia. Krasno Movetsena, Zaarova, Siikkina, Antjuh. Eli täällä on juoksujärjestyksiä sekoitettu nyt näissä joukkueissa vielä aivan erinäköiseksi kuin ne ovat olleet aikaisemmin. Iso-Britannian joukkue. Donna Fraser, Katrin Murphy, Christine Ohrugu, Lee McCannell. Ja sitten Puolan joukkue, Susanna Radeczka, Monika Beinar, Valkor Tsaatta, sitten Grasina Prokopek. Yhdysvaltain joukkue siis Didi Trotter, Monique Henderson, Sania Richards, Monique Hennagan siinä järjestyksessä. Eli siellä Monique Hennagan 400 metrin neljäs, Didi Trotter saman matkan viides, Sania Richards kolmannen osuuden juoksija. Matkan kuutonen, eli Yhdysvalloilla on sileän nelonen, viitonen ja kuutonen viestijoukkuessa. Ja Venäjällä Olesia Krasnomovets on aloittajana. Sitten seuraavat Natalia Nazarova, joka oli 400 metrin kasi. Hänen jälkeensä juoksee Olesia Siikkina ja ankkurina Natalia Antjuh, 400 metrin sileän pronssimitalinainen täällä olympiakisoissa. Venäjällä myöskin vahva hyvä joukkue. Ja tässäkin, vaikka se niin tavallaan hassulta tuntuu, niin myöskin vaihdot. Tässä pitkässä viestissä ovat aika ratkaisevia. Jos täydestä vauhdista pääset hyvin liikkeelle, niin se antaa metrikaupalla eroa tietysti, jos toinen tunaroi kapulansa kanssa. Eli Yhdysvallat ja Venäjä, kaksi suurinta suosikkia. Sen jälkeen tulee erittäin tasainen rintama. Ja mikä on tämän yleisön tuki sitten Kreikan joukkueelle, jonka avaajana on Harry Klija Buda. Avausosuutta lähtee radan viisi Didi Trotter vetämään aika rajusti, kovaa menee, erittäin kovaa menee Venäjän Olesia Krasnomovets, joka johtaa tällä hetkellä niukasti kilpailua. Eli Venäjä menee kovaa, Yhdysvallat tulee myöskin erittäin kovaa. Ja 100 metriä vaihtoon. Ja seurataan tarkasti, millä tavalla homma tästä lähtee muotoutumaan. Venäjä, Yhdysvallat, hyvin tulee myöskin Iso-Britannia ja Venäjän kakkososuudelle Natalia Nazarova. Yhdysvaltain kakkososuudelle lähtee Monique, Yhdysvaltain kakkososuudelle lähtee Monique Henderson. Näin Yhdysvallat, Venäjä. Hyvin juoksee myöskin Iso-Britannia, hyvin juoksee myöskin siellä Jamaika. Ja tässä järjestyksessä nyt mennään, eli Yhdysvallat johtaa. Venäjä on kakkosena, Jamaika kolmantena. Näin tullaan, sitten siinä on Iso-Britannian joukkue ja sitten siinä on Puola. Tässä järjestyksessä mennään ja Yhdysvaltain osuutta vie siis Monique Henderson. Seuraavalle osuudelle lähtee Sania Richards. Yhdysvallat johtaa, Venäjä kakkosena, Jamaika kolmantena, Iso-Britannia neljäntenä, Puola nousee viidenneksi, Intia nousee kuudenneksi, Kreikkaa peräti seitsemäntenä. Yhdysvallat jo aika omilla teillään ja heillä tällä hetkellä osuudella siis Sania Richards. Venäjän kolmatta osuutta vie Olesia Jikina ja Jamaikan kolmatta osuutta Nadia Davy.
Ja erot ovat takasuoralla nähtävissä. Yhdysvallat rullaa aika tyylikkäässä johdossa. Kolme joukkuetta näyttäisi erottautuneen selvästi. Ja sen jälkeen tuleekin sitten väliä Puola, Iso-Britannia, Intia. Siinä järjestyksessä mennään. Ja Kreikalla tapahtui jotakin ihan ihmeellistä. Ja näin ollen Pani Halkia joutuu lähtemään ties milloin matkaan. Mutta seurataan tätä kamppailua, koska Yhdysvallat lähettää ankkuriosuudelle kovan ankkurin Monique Henaganin. Yhdysvallat johtaa, Venäjä vaihtaa kakkosena, Jamaica vaihtaa kolmantena. Näiden kesken käydään tämä kamppailu. Ja ilman suuria ongelmia Yhdysvallat ottaa tässä olympiakultaa, koska heillä ankkurina siis Monique Henagan. 400 metrin sileän nelonen. Venäjän ankkurina saman matkan kolmonen Natalia Andjuh, eli kova kaksikko siellä on. Jamaikan ankkurina Sania Richards, eli heilläkin erittäin kova tekijä tässä ankkurina. Erot säilyvät samana. Muu porukka on jäänyt jo vaikka kuinka. Tässä vaihtaa Fani Halkia. Lähtee ankkuriosulle. Kreikan peli meni tässä edellisessä vaihdossa aivan plörinäksi. Ja näin ollen tämä homma on selvä. Yhdysvallat tulee ja voittaa olympiakultaa naisten pitkässä viestissä. Venäjä on kakkosena, Jamaika kolmantena. Ja loppusuora avautuu Yhdysvaltain joukkue. Didi Trotter, Monique Henderson, Sania Richards, Monique Henagan. Tuo nyt sitten vihdoin ja viimeisen olympiakullan myöskin viestistä Yhdysvalloille. Venäjän joukkue kakkoseksi Olesia Krasnomovets, Kasarova, Zhigina, Andjuh. Kolmanneksi Jamaika. Sitten käydään kovaa taistelua. Ja Iso-Britannia tulee neljänneksi, Puola viidenneksi, Romania kuudenneksi, Intia seitsemänneksi ja Kreikan Fani Halkia sitten sieltä kiihdyttää vielä loppuun. Mutta Yhdysvaltain joukkue voittaa olympiakultaa ajalla 3:19.01. Yhdysvaltain voittoaika siis 3:19.01 joukkueella, jossa tänään juoksivat Didi Trotter, Monique Henderson, Sania Richards ja Monique Henagan. Venäjän joukkue ottaa hopeaa. Olesia Krasnomovets, Natalia Nazarova, Olesia Zhigina, Natalia Andjuh. Ja pronssille Jamaika joukkueella Novlin Williams, Michelle Bercher, Nadia Davy, Sania Richards. Siinä mitalisti joukkueet. Sen jälkeen järjestö tuli siis Iso-Britannia, Puola, Romania, Intia, Kreikka. Ja Kreikan kolmas vaihto meni sen verran, eikä mennyt sen verran, vaan meni aivan plörinäksi. Ja näin ollen joukkueen taistelu pysähtyi siihen. Ja Fani Halki ja ankkuri ei päässyt huudattamaan tätä yleisöä. Yhdysvallat siis nyt ottaa vihdoin ja viimein viesti voiton. Tässä on mennyt nyt jo naisten viesti ja miesten pikaviesti. Nyt tulee pitkässä viestissä naisille Yhdysvalloille olympiakultaa.